Hey guys, I'm here again with another short and hilarious Finnish comedy. And the title of this one is Kodin Konemija. Kodin Konemija. Guys, if I did not get this correctly, please pardon me. But this looks interesting. Kodin Konemija. Okay, if you are new here, my name is Annie, and all I do is reaction. So, guys, without further ado, let's dive right into today's video. Heikki Silvennoinen, päivää. Esko Mörkö, päivää. Teille haetaan nuorta ja reipasta myyjää. Niin haetaan. Minulla on joulupaniikki. Tarvitsen apua. Teillä on puoli tuntia aikaa. Aloitetaan koe myynti. Kiitos. Päivää. Päivää. Mitäs teille saisi olla? Joululahja ideoita etsi. Osta vaimolle iso televisio. Se on kyllä aika iso. Osta pienempi, siinä on videot samassa. Se menee tuommoista ajattelusta. Osta 21 teksti. Ei. Osta Nikalla. Ei. Puukuorilla. Osta ei, joku. Ei olisi mitään pienempää kuin mä oon pyörällä. On meillä. Eteenpäin. No, laitetaan kahvin keitin tästä. Se on aika iso. No, laitetaan pienempi. Ehkä sittenkään. Laitetaan höyrysiltukraulta. Onko se varmasti hyvä? No on tietenkin. Laitetaan vatkaa ja tästä näin. Katsotaanko sittenkin jotain suurin? No katsotaan jo pääset jotain. Täällä meillä on hellat. Nää on ainakin tarpeeksi isoja. On tärkeä päivä, kyllä sä vielä jotain ihan varmasti. Jaha, mitäs jos laitetaan tästä pesukone? Ai se on näin iso? Ei se mikään iso ole. Pää pois välistä. Kuulkaa, te rupeatte pikkuhiljaa käymään minun hermoilleni. Koittakaa pikkuhiljaa päättää, mitä te olette. Pyörällä. Nyt on joulusesonkin, te olette pyörällä, te lähdette kotiin päin. Ehkä sittenkin katsoisimme jotain pientä. Emme katso mitään enää. Niin rasittava jätkä, mä oon niin kyllästynyt sun. Mä tiedän, mä haluan radioon. Täältä et tyylikäsin lähemmä maksa tän omistajan. Siinä on sulle imuri. Loistavaa myyntityötä! Paikka on teidän! Kiitos! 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 At least I know Kitos is like, thank you. Oh my God. The way he kept on hitting his helmet was so hilarious. And that got me laughing so hard. Guys, let me know what you think about this video in the comment section. And of course, I'm going to see you all in another reaction video. Bye, guys.